Tässä podcastissa puhumme seksi- ja pornoriippuvuudesta ja sen vaikutuksista. Annamme äänen heille, jotka häpeän takia ovat olleet hiljaa. Tervetuloa Salvia-podcastin pariin. Ajattelin, että tänään olisi hyvä puhua tästä pettämistraumasta, kertoa vähän, että mitä se ylipäätänsä on sen petetyn puolison kokemus ja sitten niitä vaikutuksia. Et mennään aika syvälle nyt yhden tai kahdenkin jakson verran tähän teemaan ja näin. Niin Virpi, kiva kun sä oot mun kanssa täällä keskustelemassa tästä aiheesta. Tervetuloa. Kiitos. Kiva tulla tänne taas sun kanssa käymään näitä asioita läpi ja antamaan tietoa sitten kuulijoille. Joo, ja me ollaan molemmat vertaisohjaajina, Salvia-ryhmien vertaisohjaajia, eli meillä on aika lailla kertynyt jo tätä kokemusta ja tietoa, mitä naiset käy läpi. Ja mä olen ehkä jopa sadoissa ihmisissä, puhutaan satoja, että mä oon keskustellut satojen kanssa, kohdannut satoja petettyjä puolisoita ja sullakin varmaan alkaa olla ainakin kymmeniä. On kymmeniä, kyllä. Kymmeniä sitten, että sä oot ainakin, onko 2 vuotta ollut tässä vertaisohjaajan? Mä olin 1 vuoden ihan siellä jäsenenä ja 2 vuoden ohjaajana. Joo. Mutta ihan yhtä hyvin siellä, ja sanotaanko nyt rivijäsenenä, kuulee nämä samat tarinat ja sitten käydään läpi näitä kokemuksia ja yritetään selvitä hengissä eteenpäin. Kyllä. Ja mä olen tehnyt tai ohjannut näitä ryhmiä jo vuodesta 2019 eri kaupungeissa ja sitten etänä Zoomissa. Mutta mennään ensin tähän pettämistrauman määritelmään. Mitä tarkoittaa silloin, kun perheessä on seksi- tai pornoriippuvainen tai tämmöisestä hallitsemattomasta seksikäyttäytymisestä kärsivä henkilö ja hänellä on puoliso, oli se sitten mies tai nainen. Ja alkaa paljastumaan ihan uusi toinen todellisuus tavallaan jonakin päivänä, että tämä mun puolisoni onkin tehnyt jotain. Hän on elänyt salattua elämää, kaksoiselämää. Hänellä on semmoinen puoli, mikä ei ole ollut sun tietoisuudessa. Niin kun tämmöisiä päiviä alkaa tulemaan, niin puhutaan P-päivistä, eikö vaan? Kyllä. Ja mitä Virpi, miten sä määrittelisit tämän pettämistrauman? Se on oikeastaan semmoinen kokonaisvaltainen shokkitila, missä tavallaan mä voisin sanoa jopa, että elintoiminnot lamaantuu ja sitten semmoinen looginen ajattelukyky ja järki häipyy, että siinä on tavallaan se on iso tuska, se on niin iso henkinen tuska, että jos verrataan vaikka johonkin, että joku kuolee, niin silloinkin tulee sitä ikävää ja tuskaa. Mutta tässä se puoliso on kohteena ja toinen on tehnyt salaa selän takana ja yleensä on tehnyt jonkun toisen kanssa vielä. Eli kaikki ne lupaukset, mitä on annettu silloin, kun parisuhteeseen on lähdetty, on petetty. Eli ei ole sitä yhteyttä, ei ole toiseen, ei olla luottamuksen arvoisia, vaikka pitäisi. Niin se luottamuksen pettäminen on oikeastaan se pahin. Ja sitten mitä sieltä alta rupeaa paljastumaan sitten, niin se on sitten pitempi prosessi, että on se P-päivä ja sitten niitä tulee lisää ja lisää ja lisää. Ja aina kun tulee se uusi tieto tästä puolison toiminnasta, niin aina palaa siihen ensimmäiseen P-päivään. Että voi kestää monta kuukautta, että ei pääse vielä eteenpäin omassa parantumisprosessissaan lainkaan, kun tämä addiktio tai puoliso, joka on pettäjäpuoliso, ei pysty kertomaan sitä kaikkea, eikä yleensä pystykään kertomaan sitä kaikkea kerralla. Että se tulee viikkojen ja kuukausien aikana pikkuhiljaa tipotellen, ja aina se petetty puoliso palaa siihen ensimmäiseen P-päivään, ja aina syvemmin ja syvemmin ja syvemmin. Ja se aiheuttaa sitten erilaisia fyysisiä tunteita, esimerkiksi ihan omakohtaisesti mulla oli lepopulssi 2 kuukauden ajan 130, ja jonka jälkeen mä sain beta-salpaajat. Oli tosi pahoja ajatuksia, en pystynyt syömään, se mitä söin oksensin, oli mielialalääkkeitä, silti ei pystynyt nukkumaan, ei oikein pystynyt valvomaankaan, ja soitin monta kertaa kriisipalveluun ja ulvoin aika monta
tuntia useampana yönä ja siellä henkilö kuunteli ja lohdutti ja oli aivan ihana. Että tämä kriisipalvelu on hyvin tärkeä asia, että jos tämmöiseen asian kohtaa, niin sieltä saa heti akuuttia apua ihan ympäri vuorokauden, keskellä yötä vaikka, että kun se iskee, niin itselle pitää hakea apua, eli pelasta ensin itsesi, sanoisinko näin. Että se on ihan mieletön tämmöinen kriisireaktio ja siinä menee tavallaan semmoinen looginen ajattelukyky täysin pois, että tunteet vie, tunteet hallitsee ja on niin traumassa, että siitä eteenpäin pääsy on jo että pääsee askeleen eteenpäin, niin se on jo iso ponnistus. Kyllä. Eli kun palaan ajassa vähän taaksepäin, miten aikaisemmin petetyistä puolisoista ajateltiin niin kuin, riippuvuus täällä piireissä, terapeuttien piireissä oli se, että seksiriippuvaisten tai pornoriippuvaisten puolisot olisi läheisriippuvaisia, mutta se on niin kuin väärä diagnoosi tavallaan, vaikka läheisriippuvuus ei ole mikään virallinen diagnoosi, mutta eli mä palaan siihen pikkasen taaksepäin ajassa, kun seksiriippuvuushan niin kuin tämmöisenä ideana tai ilmiönä löydettiin 80-luvulla ja se oli Patrick Carnes, joka löysi seksiriippuvuuden. Ja siihen aikaan ensimmäiset pari vuosikymmentä niin ajateltiin, että puolisot olisi niin sanottuja läheisriippuvaisia tai co-addikteja. Ja se ensimmäinen kirjakin, se Out of the Shadows, Understanding Sexual Addiction, Patrick Carnesin kirja, niin siinä puhuttiin näistä co-addikteista, mutta se on nyt tänä päivänä ihan väärä tavallaan diagnoosi meille petetyille puolisoille. Eli nyt nykyään puhutaan pettämistraumasta ja se on se, niin kuin se lähestymistulokulma nyt tänä päivänä, kun me autetaan näitä petettyjä puolisoita, eli he eivät ole läheisriippuvaisia. Toki joillakin voi olla läheisriippuvuutta, sitä mä en kiellä, mutta sitten lähestulkoon jokainen on kokenut tämän pettämistrauman. Ja se pettämistrauma on just sitä, että on joku niin iso asia, joka järkyttää niin perinpohjin, että se ihan tulee emotionaalinen trauma. Ja siitä seuraa sitten valtavia, mitä sä Virpi kuvailitkin tuossa jo omasta kokemuksesta, tosi isoja vaikutuksia. Joo, mä ajattelen, että me voitaisiin mennä tämmöistä mindmappia läpi tässä näin. Tätä me käytetään ihan noissa salviaryhmissäkin, että nämä naiset, petetyt puolisot näkee, että mitä kaikkia vaikutuksia tällä asialla on heidän elämäänsä. Ja lähestulkoon kaikki naiset sanoo, että joo, että mulla on noi kaikki. Mutta tietenkin nämä vaikutukset on yksilöllisiä, koska me ollaan kaikki yksilöitä. Ja lähdetään käymään tätä mindmappia tästä läpi. Eli puhuttiin tästä P-päivästä eli paljastumispäivästä, kun alkaa se uusi todellisuus vyöryy sieltä esiin ja alkaa paljastumaan asioita, mitä se addiktio on tehnyt. Eli shokki. Shokki on ensimmäinen reaktio yleensä. Mitä sä oot kuullut, Virpi, sun ryhmässä, mitä nämä naiset on kuvailleet, mitä he on siinä tilanteessa tehnyt, kun he ovat menneet shokkiin? Se on ihan ne ensimmäiset päivät lähinnä. Aika moni sanoi, että ei tuntenut mitään, että oli ihan niin kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan, että tavallaan niin kuin jäädytti ne omat tunteet. Eli menee niin kuin turraksi. Kyllä. Joo, se on yksi reaktio. Joo, ja sitten moni on sitä, että on sitten taas niin kuin, saanut niitä itkuraivareita ja tavallaan niitä huutokohtauksia ja sitten on niin kuin tullut niitä aggressiivisia tuntemuksia ja on niin kuin, ei oikein hallitse omia tunteita eikä omaa tekemistä ja oikeastaan yllättyy, että kuka hän itse on edes. Että mitä tapahtuu, mitä minulle tapahtuu, kuka minä olen, että miksi tämmöisiä tunnereaktioita ja toimintoja tulee sitten ylipäätään. Että siinä menee niin tavallaan, että jos nyt puhutaan näistä liskoaivoista, niin ne ottaa sen vallan. Että menee siihen
semmoinen turvallisuus on järkkynyt ja yrittää saada sen turvallisuuden tunteen jollain tavalla tulemaan. Ja sitten kun se ei onnistu, niin sitten on tavallaan tämmöisiä epätoivon hetkiä. Ja jotkut on sitten lähtenyt kokonaan pois tai heittänyt sitten tämän addiktipuolison pihalle jonnekin hotelliin, Airbnbihin tai jonnekin muualle niin kuin aikalisä, 2 kuukautta, 3 kuukautta tai mitä ikinä. Ja sitten jotkut ovat tulleet siinä eron aikana siihen tulokseen, että haluaisi jatkaa, ja jotkut sitten taas lopputulokset ei pysty jatkamaan missään nimessä. Että ilmeisesti se vähän riippuu myös siitä, että kuinka syvä tämä parisuhde on ollut ja kuinka hyvin pystytään keskustelemaan sen jälkeen, kun tämä pettämistrauma on tullut ja se pettäminen ja kaikki toiminta on paljastunut. Että jos addikti vaan on puhumaton ja ei halua niin kuin avautua, niin siinä on aika vaikea mennä eteenpäin myöskin. Kyllä. Ja se shokki on yleensä aika fyysinen tila, että siinä just joko menee ihan niin kuin, jos ajatellaan mitä tahansa katastrofia tai järkyttävää elämäntapahtumaa, niin ihminenhän voi reagoida just sillä lailla, että ei niin kuin tunne mitään, että se on mielenpuolustusreaktio. Mutta sitten on myös niitä fyysisiä reaktioita, että joku on mennyt oksentamaan, on tullut semmoinen valtava tärinä, niin kuin shokkitilassa tulee tärinä kehoon ja niin poispäin. Se on yleensä se ensimmäinen reaktio. Oli se mikä tahansa tämmöinen vakava kriisi tai järkytys. Sitten alkaa semmoinen tunne-elämä menee vuoristoradalle. Ja se on todella kuluttavaa, se on todella raskasta. Siinä tulee tosi intensiivisiä tunteita, tulee valtavia surun tunteita, viha on ihan järkyttävää voi olla. Kaikki ei pääse kontaktiin siihen omaan vihaansa heti, mutta se voi tulla myöhemmin. Mutta se tunne-elämä menee ihan pois tavallaan tasapainosta. Ja tuleeko sinulla tästä tunne-elämästä mitään mieleen? Sä vähän sitä kuvailitkin. Kyllä, joo. Ja tosiaan niin, mä olin silloin, hakeuduin heti mielenterveyspalveluiden piiriin ja sain sitten Kelalta tämän tuetun psykoterapian, missä kävin 1,5 vuotta ja oli mielialalääkitys. Ja silloin pari ensimmäistä kuukautta niin mä olin ottamassa eroa suunnilleen joka toinen päivä ja jatkamassa avioliittoa noin joka toinen päivä. Ja välillä tavattiin puolison kanssa ja oltiin pari päivää yhdessä ja puhuttiin ja sitten taas tuli joku paljastus ja sitten mulla tuli taas semmoinen kuohahti se hirvittävä viha. Se tuli ihan niin kuin sisuskalut olisi kääntynyt nurin ja oli niin kuin valtava paha olo ja tosiaan niin kuin syöminen ja nukkuminen ja kaikki oli tosi haastavaa. Niin sitten aina kun tuli taas joku paljastus, joko ihan tietoisesti kerrottuna tai vahingossa lipsautettuna, niin sitten mä olin taas niin kuin, että avioero lähtee nyt tästä. Ja muutama kerta lähetettiinkin se avioeropaperi sitten eteenpäin ja sitten muutama kerta taas vedettiin takaisin, että näin se menee sitä vuoristorataa tunteiden kanssa. Että aina kun tulee joku vähänkin semmoinen poikkipuolinen viesti, niin sitten on niin kuin tavallaan mieli suhtautuu siihen paljon isommin kuin olisi, jos olisi ollut täysin tasapainoinen olotila, niin se olisi semmoinen pieni juttu, mutta sitten kun on ihan jo valmiiksi täysin hajalla ja rikki, niin siihen sitten suhtautuu niin kuin monta kertaa voimakkaammin. Joo, ja itse suosittelen terapeuttina, ja kun kohtaan naisia, että kun he ovat tosi just tässä, että pitäisikö nyt erota vai jatkaa, kun siinä on kuitenkin se kriisitilanne päällä, niin suositus on, että ei nyt 0,5 vuoteen ainakaan tekisi mitään niitä eroratkaisuja. Toki niin kun joskus täytyy ottaa niitä pesäeroja, eli muuttaa eri osoitteisiin, kun se on niin intensiivistä sitten se asioiden selvittely ja riitely ja voi mennä jopa fyysiseksi ne konfliktit. Mutta tuollaista se on kyllä, että haluan normalisoida tuon, mitä sanoit. Psyykkisiä oireita tulee jokaiselle, jonkunnäköisiä psyykkisiä oireita. Yleisimmät on ehkä tämmöinen masentuneisuus ja sitten ahdistuneisuus. Haluatko lisätä tähän jotain? Joo, masentuneisuus, ahdistuneisuus ihan tuli, kyllä.
omakohtaista. Aika monella ryhmässä olevallakin on sama juttu. Ja aika moni on sitten kysynyt näistä mielialalääkkeistä, että auttaako ne, kannattaako niitä ottaa. Ja mä oon sitten vastannut, että sitä varten lääkkeet on olemassa, että pystytään sitten pääsemään eteenpäin. Että se on vähän niin kuin, että kun jalka menee poikki, niin se kipsataan. Niin kun mieli menee poikki, niin se vaatii sitten tämmöistä lääkitystä. Ja sitten yksi, mikä on myös, niin itsetuhoisuus. Se on niin kuin tosi yleistä myöskin. Että sitten, että riippumatta siitä, onko lapsia vai ei tai mikä tilanne, niin se itsetuhoiset ajatukset vaan voi tulla. Ja sille nyt vaan ei voi mitään. Sen takia nämä terapiat ovat tosi tärkeitä. Ja riippuen siitä asuinkunnasta, niin kannattaa hakeutua sitten mielenterveystoimistoon. Kunnilla on yleensä tämmöinen mielenterveyden sairaanhoitaja, joka pystyy ohjaamaan eteenpäin. Seurakuntapalvelut, kaikki tämmöiset. Mutta ihan mistä sitten tämä kriisipuhelin, että ihan mistä vaan saa apua, niin kaikki apu kannattaa ottaa vastaan. Kyllä, mä oon samaa mieltä, mutta Virpi, tiedätkö sä, että mä olen kuullut niin monelta naiselta, että näissä paikoissa ei ymmärretä tätä pettämistraumaa. Eli tavallaan just se, että sitten kun haetaan sitä apua, niin sitten siellä ei tavallaan niin kuin, ei tule validoiduksi niiden tunteiden ja reaktioiden kanssa. Se on ollut, niin kuin mä oon nähnyt tässä matkan varrella näinä vuosina, että se on ollut ongelma. Eli sen takia niin kun mä koen, että tärkeää, että me puhutaan nyt tästä pettämistraumasta sun kanssa ja varmaan muissakin jaksoissa. Ja sitten kun meillä on näitä vieraita, niin hekin kertoo, että ihmiset ja ammattilaiset saa tietää justiinsa ja ymmärtää, että tämä on niin kuin todellinen. Ja toi itsetuhoisuus, hyvin monilla, kun se tuska on niin intensiivinen ja se kipu on niin kova, niin tavallaan ne, vaikka ei suunnitteliskaan itsemurhaa, niin se kuolema-ajatus tulee mieleen. Ja se vaan niin kuin tulee sieltä, että sekin on varmaan joku semmoinen mielen defenssi, että kun pääsisi tästä vaan pois kuoleman kautta. Mutta sitten toki on myös niitä itsetuhoisia tekoja ja itsemurhayrityksiä ja jotkut on joutunut psykiatriseen tai joutunut mene päivystykseen ja jopa osastolle joutunut. Että se on kyllä ihan tosi vakava tilanne täällä puolisolla, petetyllä puolisolla. Täällä yksi, joka on käynyt osaston kautta. Niin, kyllä. Sitten mennään seuraavaan vaikutukseen. Otetaan vielä toi seksuaalisuus. Ja sitten me voitaisiin jatkaa näistä muista oireista sitten toisessa podcastissa. No niin, eli tämä itse trauma on myös samalla seksuaalinen trauma, eli kun se tapahtuu siellä kaikista herkimmällä, se pettäminen se herkimmällä alueella, seksuaalisuuden alueella. Se on tosi haavoittuva alue ihmisessä ja herkkä yleisesti ottaen. Ei se kaikilla ole. Tai ainakin jotkut sanoo, että ei se ole niin herkkää, mutta kuitenkin. Eli seksuaalinen trauma, vaikutukset seksuaalisuuteen on totta, ja jos me ajatellaan seksuaalisuutta, niin se on aika laaja käsite. Se ei ole pelkästään se seksiharrastaminen, vaan siinä on myös se naiseus, niin kuin oma naisellinen tai miehuuden kokemus, itsetunto, seksuaalinen itsetunto ja kaikki tämmöiset. Mitä ajatuksia sulle tulee tästä seksuaalisesta haavoittumisesta, Virpi? No ihan se ensinnäkin, että miksi mä en kelpaa, että mikä vika minussa on. Se, että ei niin kuin ajattele, että siinä toisessa on niin kuin toinen on sairas, vaan se, että mikä vika minussa on, että miksi mä en kelpaa, että miksi mä en riitä. Tämä oli niin kuin se ensimmäinen ajatus. Ja sitten piti aika pitkä matka mennä eteenpäin, ennen kuin mä ymmärsin, että ei minussa ole vikaa, vaan siinä toisessa. Ja oikeastaan sitten vasta kun puoliso on niin kuin monta kertaa sanonut, että kysymys ei ole sinusta, vaan hänestä. Että se on niin kuin, hän on se, joka on sairas ja hän on se, joka tämän on tehnyt. Ja ihan sama, kuka olisi ollut hänen puoliso, hän olisi jatkanut tehnyt kuitenkin nämä. Et kysymys oli niin kuin hänen sairaudesta. Ja sitten, että kyllä mä riitän. Ja kysymys ei ollut riittämättömyydestä, vaan hänen omasta riittämättömyydestään. Ei minun. Joo. Mutta kyllä se hyvin pitkään meni se, että mä niinku hain niinku vikaa itsestäni. Joo, aika monet sen niin kuin ottaa itsensä ja just tulee se riittämättömyyden kokemus, että
ja että mä olen ruma. Ja jotkut naiset ovat sitten alkaneet yrittää muokata itseään jotenkin niin kuin kelpaavammaksi, että ovat ostaneet jotain seksihepeneitä tai ovat jopa menneet muokkaamaan omaa kehoaan tai vähän niin kuin semmoiseksi pornonaisiksi. Pornossa, kun siellä on sellaisia tietynlaisia naisia, että jotkut ovat jopa tämmöiseen sitten menneet mutta siihen niin kuin se on iso haava sinne naiseuteen ja tosi ja se on jo tärkeää myös, jos ajatellaan niin kuin terapeuttisesti ja vertaisryhmässähän meillä on tämä seksuaalinen haavoittuminen yhtenä omana teemanaan, koska se on kuitenkin arkaluontoinen aihe ja siitä on vaikea puhua ylipäätänsä seksuaalisuudesta, niin se on tärkeää, että me myös siellä vertaisryhmässä voidaan puhua siitä osa-alueesta ja että naiset pystyy niin kuin miettimään sen kautta, että miten he ovat haavoittuneet siinä ja tuoda niitä ajatuksia, tunteita ja jakaa niitä kokemuksia myös. Lopetellaan tämä jakso tähän ja me jatketaan näistä teemoista seuraavassa jaksossa. Kiitos sulle kuulija, kun kuuntelit ja muista, että yksin ei tarvitse jäädä. Salvia-perheyhdistys on sinua ja teitä varten. Lisätietoa saatte verkkosivultamme salviaperhe.fi.